Olen Anna-Maria Heikkinen ja toimin yliopistolla, Helsingin yliopistolla yliopistolehtorina. Opetan parodontologiaa ja myöskin sitten toimin tuolla erikoishammaslääkärinä HUSissa opettajan siellä uusia erikoistuvia hammaslääkäreitä. Ja tämän lisäksi sitten Hammaslääkäriliitossa terveydenedistämistyöryhmässä toimin aktiivisesti ja myöskin Filhassa asiantuntijahammaslääkärinä. Ja kerron hieman teille tosiaan tästä tupakoinnin lopettamisen tuesta suun terveydenhuollossa ja siitä roolista, että mikä se nyt sitten siellä mahdollisesti on. Ja ensin tietysti noista haitoista hieman kerron, mitä haittoja tupakoinnilla on suun terveyteen ja siitä roolista, niin kuin jo äsken mainitsin, ja sitten myös tästä uudesta tutkimuksesta tupakkavieroitus ja hammaslääkäri, niin siitä tuloksia, alustavia tuloksia juttu on lähetetty lehteen. Ja jos katsotaan hieman näitä tupakan vaikutuksia suun terveydelle, niin ne vaikutukset on moninaiset. Eli jos lähdetään vaikka suusyövästä, niin tupakka on noin 6-kertainen riski suusyövälle. Ja sitten nämä leukoplakki, eli nämä vaaleat muutokset, nämä on näitä syövän esiasteita. Niitä on myöskin havaittavissa. Ja sitten tietysti tämä parodontiitti, eli hampaiden kiinnityskudossairaus, jossa hampaat pikkuhiljaa irtoaa, niin sehän on hyvin tyypillinen tupakoitsijalle. Eikä ne implantitkaan siitä tykkää, että siellä tupakoidaan, että nekin tulehtuu. Eli tupakka vaikuttaa siihen implanttien hyvinvointiin myöskin. Ja nämä on kaikki niitä vaikutuksia, joita me nähdään työssä sitten, kliinisessä työssä. Me teen myöskin itse ihan aktiivisesti kliinistä työtä, etten pelkästään opeta. Ja tietysti nämä kaikkein vaikeimmat tapaukset tulee sitten parodontologille eli meikäläiselle, ja niitä sitten hoidellaan, ja potilaan motivointi on hirveän tärkeä asia siinä omassa työssä, jotta sitten saataisiin nämä suusairaudet kuriin. Ja toki myös sitten tupakoivilla niin nähdään hampaiden reikiintymistä myös useammin, mutta sehän voi johtua siitä, että heillä on usein tämä terveyskäyttäytyminen huonompaa kaikin puolin. Ja sitten tietysti nämä tupakkavuosilla on vaikutusta, eli jos tupakoi monta kymmentä vuotta, niin tokihan sitten kiinnityskudokset sieltä sitten löystyy, eli hampaat rupeaa irtoamaan, ja usein sitten nuorempana ne vaikutukset ei ole niin voimakkaita, ja potilas ei välttämättä sitten ymmärrä sitä, että todellakin tämmöinen tauti on siellä jo pahasti meneillään, ja nämä on ihan omia potilaita, joista on napannut noita kuvia. Eli on eri asia, onko siellä sitten 15 vuotta tupakointia vai 25 vuotta. Että näitä asioitahan voi toki käyttää hyväksi siinä motivoinnissa, että näyttää niitä vaikutuksia sieltä potilaan ihan omasta suusta, että kannattaisiko lopettaa. Ja sitten tietysti nämä nuoret, niin heihin vaikuttaminen on tosi tärkeää. Että hammaslääkärit ja suuhygienistit ja suun terveydenhuollon ammattilaiset, niin heillä on merkittävä rooli siinä nuorten tupakoinnin. Ensinnäkin se ennaltaehkäisy, etteivät he aloittaisikaan tupakoimaan, mutta myöskin sitten siinä lopettamistyössä, että nuorethan tulee myöskin kovin nikotiiniriippuvaisiksi. Eli tässä on mun omasta tutkimustyöstä, niin 1,5 vuotta sitten otettu kuva pojasta, jolla on alkava parodontiitti. Ja hänkin oli tosiaan jo 17-vuotiaana niin 3 askivuotta polttanut, eli 6 vuotta puolaskia päivässä, ja kovin nikotiiniriippuvainen, ja tosi tärkeää, että hänet saatiin sitten lopettamaan. Nuuskan käyttöhän on lisääntynyt myöskin merkittävästi, että tässä on myöskin pari tällaista omaa potilasta, jossa voidaan nähdä sitten niitä vaikutuksia, että jos on muutaman vuoden nuuskannut tai sitten jos on vaikka 20 vuotta nuuskannut, niin miltä se voi se suu sitten näyttää, että kyllähän nämä on hyvin merkittäviä nämä haitat, ja tosiaankin potilaalle niistä on syytä kertoa. Jos puhutaan sitten tästä päihteiden puheeksiotosta, mielelläni puhun tietysti tämmöisen kokonaisuutena siitä, että kyllähän se alkoholikin siinä sitten on syytä ottaa puheeksi, koska alkoholi on myöskin niitä suun terveyden haittoja, eli suusyöpäriskihän on hyvin merkittävä asia. Niin tietenkin suun terveyden ammattilaisten niin tulee siis puuttua tupakkatuotteiden ja päihteiden käyttöön ja sitten myöskin auttaa potilasta tästä tupakasta vieroituksessa ihan samalla tavalla kuin muutkin terveydenhuollon ammattilaiset. Eli me ollaan tämmöinen moniammatillinen ajattelutapa, eli jokainen tekee sen oman osuutensa, mutta tietysti hammaslääkäreiden
rooli, niin ehkä se on nyt vähän alkanut enemmän tässä viime aikoina korostua. Eli siellä on aika paljon tekemätön työtä vielä, että saadaan niitä asenteita ja sitä työtä todella ruvetaan tekemään. Nyt jos katsotaan näitä tavoitteita, mitä on asetettu ministeriön puolelta, niin tietysti tämä ennaltaehkäisy, tupakkatuotteiden aloittamisen ehkäisy, niin sehän istuu hyvin myöskin tänne sun terveydenhuoltoon, eli tartutaan niihin asioihin ajoissa. Ja sitten myöskin se, että autetaan siinä vierotustyössä ja sitten tämä savuton elinympäristö, niin on tärkeää myöskin antaa se viesti sieltä, kun mennään lähelle potilasta, niin että ei haise tupakalle. Että ei tässä niin kauhean pitkä aikaa, kun vielä kollega vieressä huoneessa, kun potilastyö oli ohi, niin pisti tupakaksi, laittoi ikkunan auki ja näin, että kyllähän tietysti tämmöisiä asenteitakin on ollut vielä, joita pitänyt sitten muuttaa. Ja nyt jos katsotaan tätä parodontiitin käypähoitosuositusta, tämä on just päivitetty nimittäin. Ihan hammaslääkäripäivät oli viikko sitten ja siellä sitten tämä uusi käypähoitosuositus niin tuotiin ulos, niin siellä sanotaan selkeästi, että 5. vuosiluokasta alkaen oppilaille annetaan tietoa tupakkatuotteiden haitoista ja kannustetaan savuttomuuteen. Eli se on juuri sitä ennaltaehkäisevää työtä, että siihen pyritään nyt, että hammaslääkärit ja suuhygienistit ottaa puheeksi tämän tupakoinnin jo 5-luokkalaisilla ja pyrkii vaikuttamaan siihen, ettei aloiteta sitä tupakointia. Eli tästä on kyllä tehty ihan selkeät linjaukset. Ja sitten tietenkin käydään tätä tupakoinnin lopettamisen käypähoitosuositusta läpi siellä. Itse opetan tosiaan näitä tupakka-asioita tuolla yliopistolla, että miten ne kandit ja tulevat hammaslääkärit, miten he ottaa puheeksi ja miten he sitten vierottaa, niin ihan tätä ohjetta ollaan käyty läpi. Eli kysytään ja kirjataan ja kannustetaan ja keskustellaan asiasta ja autetaan sitten lopettamisessa ja seurataan sitä ja myös tästä savuttomuudesta ja myönteinen palaute. Myöskin opetetaan tämä motivoivan haastattelun rooli siinä apuna, eli miten se potilas sitten kohdataan ja miten hänen kanssa sitten keskustellaan siitä asioista sillä tavoin, että hänelle ei tule sellainen olo, että jotain tulee ylhäältä päin. Että kyllä me tätä asiaa kovasti käydään tällä hetkellä läpi eri vuosikursseilla. Ja sitten myös se, että se nikotiiniriippuvuus pitää mitata, sitä ollaan opeteltu ja he nyt tosiaan mielestäni kyllä aika hyvin osaa nämä asiat, että kyllä näitä on opeteltu. Tämä on pikkasen ehkä tämä suunnitelma lopettamisesta, niin se on sellainen vaikeampi asia, että osataan niin kuin tämä alkupää näistä asioista, mutta sitten tulee jonkinlainen stoppi, että miten sitten. Mutta mennään siihen kohta, kun päästään tuohon tutkimukseen, mikä kyllä kertoo sitten sen totuuden. Ja kun me tiedetään tosiaan, että eihän sinne tarvita kuin se muutama minuutti, jotta sitten saadaan tuloksia, niin onhan se tosi merkityksellistä, että niitä asioista keskustellaan. Ja sitten myös tuo oma tutkimus antoi viitteitä siitä, että näihin asioihin kannattaa panostaa. Eli jos ajatellaan niitä nuoria, niin heillä on muutama ihminen, jota he tapaa säännöllisesti. Toinen on hammaslääkäri tai suuhygienisti ja sitten terveydenhoitaja. Nyt ehkä vähän vähemmän nykypäivänä sitä terveydenhoitajaa, mutta edelleen käydään siellä hammashoitolassa ja sillä mielessä niin on tärkeää, että siellä sitten asioihin tartutaan. Mutta sitten tämä lääkitysasia, niin se on vähän vaikeampi asia ollut hammaslääkäreille. Eli tähän liittyy tietysti tämmöinen historiallinen asia, että sitä ei ole saanut näitä sillä tavoin oikein markkinoida näitä lääkkeitä, tiedotuslääkkeitä hammaslääkäreille. Ja nyt sitten vasta ollaan niin kuin yliopiston puolella, niin me on käyty koulutuksessa läpi, että miten nämä lääkitykset mahdollisesti sitten vaikuttaa. Mä nyt näe sitä niin kauhean monimutkaisena tätä asiaa, että onhan hammaslääkäri käynyt lääkärikoulutuksen, vaikka hän onkin hammaslääkäri, niin lääkäri kuitenkin, että määrätään muitakin lääkkeitä. Että mä en oikein ole ymmärtänyt, että miten tämä on ollut niin vaikeaa, mutta asioissa tosiaan mennään nyt pikkuhiljaa eteenpäin. Mutta jos nyt katsotaan sitten niitä tutkimuksia, että onko tästä hammaslääkärin antamasta tupakasta vieroituksesta apua, niin ensinnäkin täytyy muistaa, että ihmisistä niin yli puolet tapaa kerran vuodessa hammaslääkärin. Vain sitten 9% potilaista kertoo saavansa hammaslääkärit lopettamiskehotuksen.
Mutta kuitenkin sitten 77% hammaslääkäreistä on raportoinut kehottavansa potilaitaan lopettamaan tupakointi. Eli joku ristiriitahan näissä asioissa on, että en tiedä, että miten se on mahdollista, että tällaisia tuloksia tulee. Mutta kyllä tässä varmaan työsarkaa ainakin on, sanotaanko näin näissä asioissa. Mutta sitten jos katsotaan tämmöisestä kansainvälisestä tutkimuksesta, että onko siellä mitään iloa siitä, että näistä asioista keskustellaan, niin kyllähän se näyttää siltä, että kun annetaan tätä tupakka-interventiota, niin sehän niin kuin lähes tuplaa sitten sen lopettamisen sekä tupakoinnin että nuuskan käytön osalta. Että onhan se ihan merkittävä asia. Että kyllä se kannattaa tehdä sitä työtä. Hammaslääkäriliitossa siellä on aktiivisesti tehty tätä tupakka-vierotus- ja ennaltaehkäisevää työtä. Että on itse ollut siellä asiantuntijana ja ollut mukana laatimassa esimerkiksi tällaista esitettä, jossa sitten on ihan tämän päivän tietoa asioista. Ja näen tärkeäksi, että näitä ohjeita on myös saatavilla siellä vastaanotolla, missä sitten voidaan ottaa sitä kättä pidempään ja kertoa potilaalle näitä asioita, myös suuhygienistit toki. Heidän rooliaan ei missään nimessä kannata väheksyä. Mutta nyt kerron tosiaan tästä tutkimuksesta, eli tämä on tämmöinen tupakkavieroitus ja hammaslääkäritutkimus, jossa on ollut sitten sekä Helsingin että Oulun yliopiston edustaja MedEnsinen ja Pfizerin sekä hammaslääkäriliiton edustajat mukana. Ja tosiaan niin pyydettiin sitten hammaslääkäriliitosta, että saataisiin lähestyä näitä hammaslääkäreitä ja sähköpostitse ja 1740 on kaikkia näitä lähetetty näitä kyselyitä. Ja heistä sitten vastasi 26%, mikä on ihan hyvä prosenttimäärä, jos ajatellaan yleensä näitä kyselyitä, niin niitähän nyt tulee lääkäreille ja hammaslääkäreille aika lailla, niin kyllä siellä aika kivasti vastattiin. Ja sitten tosiaan tämä oli kiinnostava sille, että sai sitten oikeasti tietoa, että mitä siellä tapahtuu. Niin kuin sanottu, niin ne oli vähän kummallisia noi äsken mun kertomat tutkimustulokset. No ensin tietysti kysyttiin näitä asenteita tupakoinnista ja tupakoinnin lopettamisesta, ja nehän oli aika selkeitä, että oltiin kyllä tietoisia näistä tupakan haitoista ja siitä, että miten se vaikuttaa suun terveyteen, ja myöskin se ymmärrettiin, että nikotiini- ja tupakkariippuvuus on sairaus, ja myös se, että hammaslääkärillä on rooli siinä tupakoinnin lopettamisessa, ja myöskin sähkösavukkeista oli käsitys aika lailla, että ei se välttämättä ole niin hyvä siinä lopettamisessa. Ja moni kyllä siinä ilmaisi ajatuksensa, että ei välttämättä ole niitä taitoja sitten siihen tupakoinnin lopettamiseen. No sitten me otettiin tähän myöskin semmoinen näkökulma, että miten tämä kaupanhoitosuositus, että millä tavoin sitä hyödynnetään sitten siinä omassa työssä. Ja siinähän sitten paljastui, että 36% hyödyntää sitä käypähoitosuositusta ja 64% ei. Ja sen perusteella sitten jaettiin nämä hammaslääkärit tämmöisiin adherentteihin ja non-adherentteihin. Ja sitten voitiin taas uudelleen katsoa, että miten sitä käypähoitosuositusta oli sitten, tai sitä työtä oli tehty. Ja aika selkeästihän tässä sitten paljastui, että ne kysymykset, että kysy kirjaa, keskustele, kehota lopettamaan, kehota vähentämään, niin ne on aika hyvin hallussa. Mutta entäs sitten se varsinainen se tupakkavierotus, niin siellähän olikin sitten selkeästi tekemisen paikkaa, eli se tupakkavierotushoitosuunnitelma, niin sehän tuntui kovin vieraalle. Puhumattakaan sitten esimerkiksi vierotuslääkkeen määräämisestä. Eihän tietenkään pidä unohtaa yksilöohjausta siinä, mutta se, niin kuin se pidemmälle viety asia, niin se jäi jotenkin niin kuin puolitiehen. Että tämä mun mielestä nyt paljastaa sen asian, että missä mennään tällä hetkellä hammaslääkäreiden osalta. Sitten tietysti kysyttiin vielä, että mitkä ne syyt on, että miksei sitä tehdä sitä tupakkavierotustyötä ja meillä oli sitten referenssinä lääkäreille tehty tutkimus myöskin, ja lääkärithän oli vastannut, että aikapula ja hoitoketjujen puutteellisuus,
niin hammaslääkärit vastasivat aikapula edelleen ja myöskin sitten, että koulutuksen puute. Eli se kertoo sitten myöskin sen meille, että tätä työtä täytyisi sitten tehdä ja kertoa heidän edelleen. Ei ainoastaan peruskoulutuksessa, vaan myöskin sitten täydennyskoulutuksissa. Ja nyt te tietysti niin mietitään tuolla yliopistollakin, että millä tavalla me saataisiin sitten asioita eteenpäin. Ja olen ainakin itse aktiivisesti ollut yhteydessä sitten Hammaslääkäriliittoon ja Apolloniaan. Ja tokihan me tarvittaisiin semmoisia vaikka pieniä täsmäkursseja ehkä tai jotain sen tyyppistä. Mutta se aikapulahan kertoo myös siitä ajatuksesta, että ei se oikein kiinnosta. Että ei se välttämättä mikään aikapulaa. Siellähän tehdään kaikenlaisia asioita siellä vastaanotolla. Että jos sitten 4 minuuttia nyt malttaa sitten vaikka tehdä sitä keskustelua, niin ei kai se nyt ihan hirveän iso satsaus ole. Entä sitten tämä kokemukset tästä tupakoinnin lopettamisesta, niin tietysti ne, jotka olivat niitä adherentteja, eli käytti sitä käypähoitosuositusta hyväkseen, niin hehän koki sitä onnistumista toki huomattavasti enemmän kuin ne, jotka ei ollut niitä adherentteja, mutta erityisen olennaista on se, että siellä oli myöskin sellaista porukkaa, jotka vastaa, että no intention to try, eli ei kyllä kiinnosta vähäkään, ja sitten myös tämä no opinion, niin se on myöskin vähän semmoinen välinpitämättömyys. Niin kyllä meillä aikamoinen tekemisen paikka on, että ihan kyllä en tiedä mikä on lääkäripuolen asenne, mutta kyllä mun mielestä hammaslääkäreen täytyy nyt niin kuin katsoa peiliin ja miettiä, että mitä siellä vastaanotolla tehdään. Ja suuhygienistit on kyllä mukana matkassa, että me tarvitaan lisää koulutusta ja lisää niin kuin tietoutta ja ehkä paukkuja sinne puolelle. Eli summa summarum, niin sun terveydenhuollon ammattilaisilla on mahdollisuus vaikuttaa tupakkatuotteiden käyttöön, koska me tavataan niitä potilaat säännöllisesti. Ja me voidaan myös sitä ennaltaehkäisyä tehdä ja voidaan havaita ne suumuutokset ja niistä voi kertoa potilaalle. Eli se on se motivointi siinä mahdollista tässä ja nyt, eikä vaan, että joskus sitten ehkä sairastut, vaan että se on siellä jo. Ja sitten tietysti kirjaaminen seuranta on helppoa, koska ne potilaat käy säännöllisesti siinä. Ja tämähän on yksinkertaista ottaa tämä mini-interventio siihen jokapäiväisen työhön ja sitten myös tämä, että hammaslääkärit on ihan samalla tavalla lääkäreitä, jotka voi kirjoittaa reseptejä ja auttaa potilasta lopettamaan. Kiitos.